No moi, Anna täällä, sun artisti, äänicoachi ja musaopee. Tänään mä reagoin kappaleeseen, joka on mulle hyvin tuttu, mutta sen laulaa a cappella-ryhmä, jota en tiedä laisinkaan. Kyseessä on Pentatonixin cover-esitys Hallelujasta. Ja sen verran otin tietoa, että selvitin ryhmän jäsenten nimet, jotta myöhemmin analyysiosio olisi hieman helpompi. No niin, mennään. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for me. Ihanaa soinnon kuljetusta hyminöillä taustalla. Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the barefoot king composing hallelujah, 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 hallelujah. Mukailevatko he täällä alkuperäisen kappaleen kitaraa? Oh, are we claiming his place? Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 Damn. hallelujah, hallelujah. That's a perfect time for the beat to start. She's got a lovely tone. Nice belt. Nice belts. Ooh. I love that call and response that's going on in this hallelujahs. What? That's a proper Marcelito Pomoy moment here. Beautiful. Oh man. Ihania basso vastausmelodioita.
Ja takaisin hyminöihin. Täydellinen lopetus. On niin hellää. Wow. Mä en varmaan koskaan kyllästy kuuntelemaan ammattitaitoisia a cappella lauluyhtiöitä. Yhtyeitä. Nämä tyypit ovat äärimmäisen tietoisia äänistään ja tää sovitus on tehty hienosti myös palvelemaan tätä kappaletta sekä laulajia ryhmänä ja yksilöinä. Näin isoihin klassikoihin on vaikea kajota, koska ne ovat niin legendaarisia. Ja ihmiset tuntevat alkuperäisen kappaleen koukerot etu- ja takaperin. Sellaisten kappaleiden coverit tuntuvat kuulijan korvaan helposti väärältä. Mutta tämä versio teki mun mielestä ehdottomasti kunniaa alkuperäiselle. Pitäisikö meidän tässä analyysissä käydä sitten laulaja kerrallaan läpi ensireaktion kunniaksi? I think we should. Okei, aloitetaan Scottista. Mennään siinä järjestyksessä, missä ne tulevat tässä kappaleessa. Kuunnellaan hetki. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Scott aloittaa tyylikkäästi vocal frylla. Se jo heti vie energian haavoittuvaiseen herkkään tunnelmaan, jonka jälkeen hänellä on todella herkkää, hellää, rentoa äänentuottoa minimaalisilla kasvon liikkeillä. Alussa on hapekkaampaa menoa, mutta nyt loppua kohden kuuluu enemmän äänihuulikontaktia. Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift. Tuolla Major Lift-kohdassa. Tässä kohtaa minor falls, and the major lifts. I love how he highlights that part in the lyrics with his melody. The major lift, the barefoot king composing. Tiivistää tunnelmaa myös vocal crylla, harkituilla juoksutuksilla. Melodia maadoittuu kuitenkin kertsiä kohden ja meno. Tuossa oli ihana jännitteen aalto. Eli the baffled king composing. Se menee vähän isommaksi, kunnes yhtäkkiä sitä jännitteestä päästetäänkin irti ja kertsissä on taas lisää happea. No Avi tulikin sitten pian kuvioihin mukaan ja voi Avi. I think I can't get over your tone. Tämä on täydellinen paikka tulla Aville sisään. Hänen kiinteämpi, pyöreämpi otteensa liikutti sovitusta hyvin eteenpäin. Ja siis katson nyt tätä häneen kirjoitettua rentoa tukea kasvoissa ja ylävartalossa. Ei ylimääräisiä liikkeitä, mutta silti vaadittava keskittyminen ja energia. Todella minimaaliset mausteet, fryta, vähän jodel-efektiä. Ja jälleen kertsissä palataan hapekkaampaan lähestymistapaan. Ihana kohta. I love you, Avi, so much.
Then I think it was Kirsten's turn. Yes, I adore her bell so much. There's just the right amount of twang, room, and resonance to create the needed tone for this part here. Well, baby, I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor. I used Ha. to live long before I knew you. And I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. Oh my god! That was a horrible phrase. I needed to take it further a little bit. Anyway, tämä resonanssi ja sijoituksen tasapaino luo ihanan kuuluvan sävyn kuulostelematta pinnistelyltä tai huudolta. Huomaan myös, kun nyt mennään korkeampiin peltteihin seuraavaksi, Kirsten avaa suutaan enemmän ja hänen koko kroppansa aktivoituu. Sen takia mun on vaikea löytää tästä oikeaa kohtaa pysäyttää, koska hän on niin siinä liikkeessä ja mukana. Hänen koko kroppansa aktivoituu, koska nuo nuotit tarvitsevat tilaa ja tukea. Jälleen kerran tunnelma tiivistyy ja tiivistyy, kunnes tällä kertaa pienen sävelletyn juoksutuksen kautta hellempään otteeseen kertsissä. Here we go. Oh, that movement was gorgeous. Beautiful. Then Mitch. Hänen äänentuotonsa on vaan niin vaivattoman näköistä. On kuin tuo ääni ei tulisi tuosta kehosta. Mitchillä on miehelle todella harvinainen ääni. But all I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you. Toki hän korostaa sitä myös leveillä vokaaleilla ja suun muodolla, kuten esimerkiksi tässä näkyy selkeästi. How to shoot somebody who outdrew you. It's not who outdrew ya. It's do ya. With this slight smile. Kun taas Avin lähestymistapa esimerkiksi oli aivan erilainen. On the roof. Hänen suun muotonsa on hieman sopussa. Jos hän vain sanoisi tuon fraasin her beauty and the moonlight. See the shape of his mouth is like this. When Mitch goes like I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you. you don't see Mitch doing this shape with his lips. And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. Kuten Kirsten, myös Mitch tsekkaa keskivartalotukea taaksepäin nojalla nyt. It's a cold and it's a broken heart. Tässä Mitchin soolon lopussa on saumaton siirtymä kirkkaasta lävistävästä mixpeltistä kevyempään, pyöreämpään sijoitukseen. Upea siirtymä. It's a broken heart. It's there, yeah. But then it's Kevin's turn to shine.
Oh my god, this guy makes me want to get up and move my body. He's beatboxing, tapping his chest, stomping his foot, creating quite a complex rhythm. And the way he does that. Wow. Kevin kantaa itsensä anteeksi pyytelemättömällä itsevarmuudella niin sillä tasolla, että heikkohermoisempaa alkaa varmaan pelottaa. Mulle se, miten Kevin ottaa tilan haltuunsa, tuo aivan sairaan hyvän mielen, koska usein beatboxajat ovat aika paikoillaan, staattisia, keskittyen kompleksin rytmin luomiseen toki. There's something quite primal in the way Kevin moves. Wow. I knew I was going to like this group, but this exceeded my expectations. Not only they are great singers, singing this great arrangement, but all the individuals have such different tones, yet they create a very beautiful resonant mix together. I want more of this. I'm hooked. I'm hooked. Mut mitä mieltä sä olit tästä vedosta ja mun reaktiosta siihen? Tuu tuttuun tapaan kommentoimaan tonne alas ja ehdota mulle uutta kuunneltavaa, uusia artisteja, uusia bändejä. Muistathan myös antaa mulle algoritmitykkäyksen, tilata mun kanavan ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideon ensi illasta ja sen ensi ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!